Hei kaikki tradeajat! Tervetuloa takaisin kanavalle. Tänään esittelen teille alustan, joka on todella mullistanut kaupankäynnin maailmaa, Fundspire Axivon. Jos olet joskus toivonut, että sinulla olisi enemmän kaupankäyntimahdollisuuksia joka päivä, tekoälyn avulla, sinun kannattaa ehdottomasti pysyä mukana. Onko tämä vain hypeää vai antaako se oikeasti edun? Sukelletaanpa syvemmälle. Eli mikä Fundspire Axivon tarkalleen ottaen on? Se on tekoälyllä toimiva kaupankäyntialusta, johon yli 75 tradeaajaa ympäri maailmaa luottaa. Tradeaatpa sitten kryptoja, valuuttoja, osakkeita tai hyödykkeitä. Fundspire Axivon on suunniteltu auttamaan sinua löytämään kannattavia kauppoja, ennen kuin kukaan muu ehtii. Analysoimalla miljoonia markkinasignaaleja millisekunneissa. Näin se toimii. Salaman nopea markkinaskannaus. Tekoäly analysoi enemmän tietoa kuin yksikään ihminen pystyisi, löytäen trendejä ja mahdollisuuksia, kun muut vielä päivittävät kaavioitaan. Ei teknisiä ongelmia. Vakavasti puhuen, kirjaudut vain sisään, katsot kojelautaasi ja teet kauppoja. Ei koodausta, ei monimutkaisia asetuksia. 24/7 kaupankäyntimoottori. Tekoälysi työskentelee silloinkin, kun nukut, skannaten markkinoita ja tunnistamalla signaaleja yötä päivää. Ja mielenrauhasi vuoksi siinä on myös edistyneet riskienhallintatyökalut sekä täysimittainen demotila, jotta voit harjoitella riskeeraamatta oikeaa rahaa. Puhutaanpa eduista ja haitoista. Edut. Nopeus ja tarkkuus. Fundspire Axivon tarjoaa markkinatietoja reaaliajassa. Se on todella nopeampi kuin mikään, mitä olen aiemmin käyttänyt. Helppokäyttöisyys. Käyttöliittymä on selkeä ja aloittelijaystävällinen. Sinun ei tarvitse olla IT-nero aloittaaksesi. Muokattavuus. Voit ajaa automatisoituja tekoälystrategioita tai hienosäätää omia strategioitasi, antaen sinulle niin paljon hallintaa kuin haluat. Luotettava. En ole kokenut yhtään käyttökatkosta, ja tuki vastaa nopeasti. Iso plussa aktiivisille treidaajille. Haitat. Oppimiskäyrä. Jos olet täysin uusi kaupankäynnissä, sinulla on vielä paljon opittavaa. Tekoäly auttaa, mutta perusasiat kannattaa kerrata. Kustannukset. Vaikka itse alusta on ilmainen käyttää, muista, että normaalit kaupankäyntimaksut ovat edelleen voimassa, kun teet transaktioita. Markkinariskit. Kuten kaikessa kaupankäynnissä, voittoja ei taata. Riskityökalut auttavat, mutta sinun on silti treidattava viisaasti. Eli, onko Fundspire Axivon sen arvoinen? Jos olet tosissasi kaupankäynnin suhteen, olitpa sitten aloittelija, joka etsii tekoälyohjausta, tai ammattilainen, joka haluaa automatisoida ja skaalata, tämä alusta on suunniteltu antamaan sinulle etulyöntiaseman. Suosittelen aloittamaan riskittömällä demotilalla, tutustumaan tekoälysignaaleihin ja katsomaan, sopiiko se tyyliisi. Jos haluat liikkua nopeammin, treidata älykkäämmin ja todella pysyä mukana nykypäivän markkinoiden vauhdissa, sinun kannattaa ehdottomasti tutustua Fundspire Axivon. Löydät linkin alta. Hyvää kaupankäyntiä ja kertokaa ajatuksenne kommenteissa. Jos tämä arvostelu oli hyödyllinen, paina tykkää-nappia, tilaa lisää kaupankäyntivinkkejä ja nähdään seuraavassa videossa. Treidaa viisaasti, pysy turvassa.